No niin. Taas ollaan tässä lähdössä. Ja on kuulkaa Helsingissä kyllä lämmin, parikymmentä astetta. Ja nyt on laukut tässä ja lähdetään tuonne tsekkailemaan. Ja ollaan sitten tuossa ennen puolta ajalta just perillä kohteessa. Sitten koittanut ja täällä on huomattavasti pirteempi meininki itse kullakin. Mutta katsokaa miten ihanat aallot hyväilevät noita hiekkarantoja tuossa ja siellä on porukka jo polovillaan tuolla vaahdossa. Lämmintä täällä on ihan niin kuin totesin tuossa vaimolle, että taisin ihan vikatikki homman, kun menin tämmöiseen paikkaan varaan lomaan, kun mä en ole mikään auringon ystävä, niin täällä on jumalautsi aivan liian kuuma. Mutta virheestä otetaan opiksi. Mutta tässä kohtaa ainakin niin sellaiselle, joka aurinkoa ja kuumuutta rakastaa, niin ei muuta kuin tänne vaan. Kyllä toimii. Hotellin aamupala oli ihan niinku, se nyt oikeastaan mitään sanomaton, mutta kyllä sillä napa täytti ja nyt on puoli tuntia ollut, niin ei ainakaan vielä mitään tullut kummastakaan päästä ulos, eli todennäköisesti ihan jees. Jatkellaan tässä pikkuhiljaa sitten päivän mittaan taas lisäraporteilla. Ja mutta hemmetin hyvää olutta tää Janotska. Se oli niin kuin jotain euro vähän alle, 5%. Erittäin hyvää. Ja kyllä se täällä ollut maistuukin täällä kuumassa. Janohan täällä ei pääse sitten missään nimessä yllättämään. Juomaa on joka lähtöön, tiedätkö? Ihan mieletöntä. Näin olemme tulleet tiistai-iltana tänne Rivata Lipa ravintolaan. Ja tässä herkutellaan tämmöisellä paikallisella salaatilla alkuun ja tietenkin isot oluet. Ja mikä? Jukurttipohjainen salaatti. Jukurttipohjainen salaatti, kyllä. Mutta tämän painikkeeksi ainakin meikäläinen valitsi tuon tämmöisen kunnan lihaisen annoksen. Karitsalia pihvi 450 grammaa nimeltään Viking. Eli sen verran Skandinaaviaa täytyy nyt täällä syödä, mutta katsotaan mitä tulee. Hei, haloo, ihan mieletöntä. Tää on vasikan lihaa 450 grammaa nimeltään Viking. Ja siellä on kalaa. Merisusi. Meriterriaan fish. Näinhän se oli. Kyllähän nämä kulinaariset nautinnot, niin nämä on tärkeimpiä näillä ulkomaan reissuilla. Kyllä se vaan näin on, että hyvää ruokaa ja hyvää juomaa. Avot. Sex bomb, you're my sex bomb.
Nyt kun ilta alkaa hämärtymään, niin täällähän ihan meno vaan paranee. Baareissa jumputus lisääntyy. Moni valmistautuu yöelämään. Valmistaudutakaan me ehkä. Mennään parvekkeelle 12 kerrokseen ja katsellaan vähän mitä täällä tapahtuu. Lämmin on. Mitä veikkaat? Paljon on lämpöä? 24. Oh, 24 on aika hyvä veikkaus. Mä luulen kanssa, että siinä se on. Ihan mahtavaa. Oli se kuu sitten sininen tai punainen, red moon tai blue moon. Niin kyllä mä suosittelen kaikille niin tätä Bulgarian juttuja, varsinkin tätä kulta hietikkoa, niin tänne kyllä mahtuu ihan oikeasti lapsiperheet, täällä on aika paljon niitä pariskunnat, mutta myös bilettäjät. Täällä raikaa ja paukkuu aamuun asti. En mä tiedä. No, ainahan makuja on monia. Tää on ihan oikeesti rantalomille niin aivan mahtava paikka. Metsin ei hirveesti näistä rantalomista, mutta kyllä tää menee. Suosittelen. Mieletön tää kortsupallo juttu, eli pannaan kortsu ilma ja jäppiset sisälle ja heppiset kepit, niin siellä kortsussa vaan pyörii sitten. Ihan mieletön. Kannattaa kokeilla. Ei helvetti. Täällä saa sitten erotiikkaa ihan oikeesti. Ja jos ei peräkamarin pojilla toimi, niin viagrappitalio tarjoaa taloja. Tää on ihan meininkiä. Jee, jee. Nyt mennään. Hirvee fryysis täällä yöllä. Mahtava meininki. Hei, täällähän pukkaa polkuautoa ja kaikenlaista lautaa, että alle meinaa jäädä. Ihan mieletön meininki. Täällä katsokaas poppi soi yötä päivään niin, että meikäläisen korvat jumputtaa ulospäin koko ajan. Ei sisäänpä. No niin, taas me syödään. Onhan siitä nyt aikaa muutama tunti. Nyt tuli alkupalaksi tämmöiset mahtavat salaattisysteemit. Ja tää voi olla ihan niinku jees meininkiä. Ja olut on kylmää. No joo. Alkussa olen laittanut syötyä ja tilattiin se pääruoka, niin meillä on niinku molemmille tämmönen annos. Siis ihan mieletöntä. Tähän kertoo vaan sitä, että tommosella yhdellä tuopilla olutta ei tätä hommaa kyllä hoideta, mutta toi näyttää jo siltä, että tää on niinku selvä peli. Toi on aivan mieletöntä herkkua. Aivan loistava ravintola, mielettömän hyvä palvelu. Ja nyt ruvetaan louhimaan. Entinen Itäblokin maa. Täällä varmaan takavuosina tuntuu, että elämä on vankeutta. Nythän täällä ainakin turisti tuntuu, että täällä on suurta vapautta. Täällä saat polttaa röökiä, missä periaatteessa haluat. Sä saat täällä viinaa 24 tuntia vuorokaudessa. Ei pääse loppumaan. Kaupat on auki yötä päivää. Tarjolla on seksiä eri muodoissaan. On tämmöistä tankotyttöjä ja yksityistrittisjuttua. Tässä mä halusin antaa vinkin Suomeen kaikille peräkamarin pojille, että jos on hankaluuksia Suomessa saada naiskontaktia, niin halpa lippu tänne Bulgariaan kultahietikoille ja siellä on seksopi tauki, niin sillä pääsee niin ainakin opettelemaan asiaa ja voipi olla, että tirahtaakin. Hotellimme tällä reissulla.
Bonita. Näin se menee. Toiset nauttii ja toiset valittaa. Hyvin menee. How many times? Niin, ja sitten kun alkaa ihan oikeasti hiukoon tässä puolen yön aikaan, kun ukkonen Mustanmeren yllä räiskyy, niin tuossa voi käydä tuossa dönerillä hakea erittäin hyvät kebabit tai pizzat. Jaksaa taas sitten nukkua sen koko yön tai koko huomisen päivän, että jaksaa taas sitten illalla bailaa. Ja nyt sitten lähdettiin tiltoketilla, niin kuin kerran suomalainen sanoi Ruotsissa. Niin taas ollaan syömässä, tosin tälle päivälle ensimmäistä kertaa, ja ollaan ihan tämmöisessä aidossa bulgarilaisessa ravintolassa, seraska, aito homma, ja meillä on tämmönen porssikeitto tässä nyt, ja toivottavasti tämä on niin kuin parempi meininki tämän ruoan suhteen, ettei käykö niin kuin eilen, kun tuppas turkkilainen pizza vähän tekee pahaa. Täytyy todeta, että on hyvää, ja sitten se, että tässä on todella niin kuin makua. Meillä on vähän niin kuin sitä hotellin aamupalaa ja näin, niin hyvin semmosia mauttomia vähän. Ei ole maustettu niitä, mutta tää on erittäin hyvä. Täytyy todeta, että kyllä se aina se seuraava päivä on parempi. Oli muuten erittäin hyvä keitto. Kerta kaikkiaan. Suomessa on lokkiongelma monella rannalla. Lokit syvät annokset pöydistä, mutta täällä ei juurikaan lokkia. Muutama, onks mä laskenut kahden päivän aikaan 5 lokkia. Täällä saa ihan rauhassa syödä, että lokit ei tule paskoon mihinkään. Mutta Suomessa on suuri ongelma ja jokainenhan sen tietää, mikä on se ongelma, ne lokit. Se on se yksi porukka. Ei hirveen paljon suomalaisia täällä loppujen lopuksi. Enin osa niin tällä hetkellä tuntuu aika paljon venäläisiä, mutta sitten on myös saksalaisia ja brittejä. Norjalaisia on myös jonkun verran, eli aika kansainvälistä meininkiä. Aldo Supermarket, täynnä kylmää olutta. Mahtavia viinejä, yms. Täällä täytyy sanoa, että eri kansallisuuksia on tosi paljon, niin tässä nyt törmää, että tuo on vähän vaaleampaa ja tummempaa ihmistä. Ja tuossa päivällä mietittiin, että ei hirveästi ole kyllä niin kuin afrikkalaistaustaisia kyllä näkynyt. Ja siis yleensä niitä ei ole näkynyt täällä. Nyt tuli ihan ylläri tässä hotellin terassilla, niin myön melkein satasesta veikkaa, niin ihan oikeasti paikallista lentopallo- tai koripalloporukkaa, pitkiä kavereita. Ja yksi kaveri oli ihan selkeästi sitten afrikkalaistaustainen. Tosin sen verran oli vaaleutta, että oletan, että on Kolumbuksen kuljetuksessa ollut ja sukujuuret Jenkeistä ja sieltä sitten tullut tänne, että ei ihan suoraan Afrikasta, vaan Amerikan kautta. Tässä ihan erittäin toimivaa jätehuoltoa, ei turhia lajitteluja, kaikki vaan sinne samaan kuormaan. Mutta näin.
kaikenlaista romuaahan täällä on ja epäsiistettä niin kuin aivan riittämiä. Jäänyt niin kuin vähän puolitiehen nämä projektit. Yksi, kaksi vaan näin ja jätessäkin on siellä. Sitten mennään taas näin.